Kuinka mukavaa. Jep, siinä vasta vaimo. 9:28. Kuningas riisuu pyjaman ja harjaa hampaansa. 9:33. Kuningas saa haavan parranajosta. Auts, se teki kipeää. Kerro minulle jotain tuoreempaa, ihan lähiaikoina sattunutta. Kiitos, että teet tämän. Se kun auttaa minua saamaan unen päästä kiinni. 1:30. Haman saapuu tapamaan kuningasta. On niin mukava, kun luetteloit kaiken. Aivan kuin kirjoittaisit minun elämänkertaani. 1:45. Haman hakee kuningattaren. 1:47. Kokki tuo hääkakun. 1:50. Kuningas lähestyy kakkua. Tämä on hyvä kohta. Seuraa jännittävä käänne. 1:51. Kuninkaan hengen pelastaa vartija Mordokai. 1:52. Mitä? Sanoitko, että Mordokai pelasti henkeni? Eikös hän ole se viiksekäs viinirypäle? Jep. Mordokai niinkö? Kiitimmekö siitä häntä mitenkään? Ei. Harmin paikka. Antaisinko hänelle vaikka maljakon tai jotain? Keksisinpä joskus jotain omaperäisempää. Nyt minua väsyttää. Hyvää yötä. Sanotaan, että ylpeys käy lankeemuksen edellä, vaan sitä ei Haman tainnut tietää. Mordokain, Esterin ja heidän koko sukunsa kohtalo oli nyt Esterin käsissä. Eikä hänellä ollut kuin yksi tilaisuus. Missäköhän Haman on? Anteeksi, tuli viivytys. Siihen, miksi kutsuin teidät tänne, on syynä... Muista, Ester, älä pelkää tehdä sitä, mikä on oikein. Teidän korkeutenne. Joku juonittelee minun sukuani vastaan. Huomenna meidät kaikki karkotetaan Ikikutikuti saarelle. Mitä? Sinutko karkotetaan? Kuka niin tekisi? No, Haman. Onko se totta? En ymmärrä, mitä hän höpöttää. Hän on sekaisin. Se on totuus. Voitko todistaa väitteesi? Uskokaa minua. Hän keksi koko jutun. Hetkinen, tuo on Mordokai. Mordokai on serkkuni. Hänen sukunsa on minun sukuni. Huijasit minut karkottamaan henkeni pelastaneen miehen ja oman puolisoni. Rangaistukseni sinulle tulee olemaan karkoitus Ikikutikuti saarelle niin kuin kaikille muillekin, jotka juonittelevat puolisoani tai hänen sukuaan vastaan. Haman sai siis ansionsa mukaan ja vähän enemmänkin. Ja nyt tulee lempikohtani. Mordokai sai Hamanin entisen homman. Hänestä tuli valtakunnan kakkosmies. Aika hyvin vai mitä? Ester se vasta sankari olikin. Hän oli osoittanut uskomatonta rohkeutta ja pelastanut kansansa. Ei hän ollut syntyperältään merkittävä, eikä ollut käynyt hienoja kouluja. Hän vain oppi, että toisinaan Jumalan suunnitelmat ovat niin suuria, ettei ihminen voi niitä ymmärtää. Hänen tarvitsi vain uskoa. Jep, hän oli ihan tavallinen tyttö, kuin kuka tahansa.